Siitä avautuu Lenni Killisen paikka, rystövienti on upea! Lenni Killinen viimeistelee upeasti. Kyllä mä koen, että mulla on täällä hyvä paikka kehittyä ja uskon, että pystyy ottaa se seuraavan stepin täällä näin. Ja kova luotto siihen on ja sen takia halusin jäädä tänne näin. No nyt on niinku pystynyt vakiinnuttaa paikkansa niinku tossa joukkueessa ihan hyvin ja kokonaisvaltainen peli mennyt paljon eteenpäin ja sen myötä tullut vastuullisemmaksi ja niin sitten seuraava steppi on sit niinku tuottaa enemmän hyökkäyspäähän ja olla vaarallisempi siellä ja sitten sitä kautta niinku auttaa joukkuetta. Tietysti päällimmäisen on pettymys joukkueen pettymys, että ei päästy playereihin ja se on varmasti semmoinen asia mikä haltaa totta kai muuttaa ensi kaudelle ja itselläni tietysti alkukausi meni piloille loukkaantumisen takia, mutta sitten vuodenvaihteessa pääsi takaisin peleihin ja siinä oli ihan hyviä jaksoja ja sitten oli vähän huonompia jaksoja, että semmoinen tasaisuus ehkä vähän puuttu tuosta omasta tekemisestä kanssa. Toivottavasti nähdään ensi kaudella. Ei ole lähellekään sama asia pelata tuolla tyhjillä katsomoilla kuin että olisi seisoma katsoma ja muutenkin halli täys, niin toivon kovasti, että nähdään ensi kaudella.